Me ollaan oltu täällä kauemmin kuin kukaan muu. Jo aikojen alusta lähtien. Meidän takia on elämää. Ilman meitä ei ole elämää. Meidän takia on nautintoja, haluja, riippuvuutta ja tarpeita. Meidän takia on syntynyt teitä, satamia, kauppareittejä. Meidän takia on tehty kauppaa. Orjista puuvillaan ja aina maallisen mammonan asti. Me ollaan osa uhrilahjoja, rituaaleja, uskontoja ja taikuutta. Meidän takia on synnytetty jotain uutta. Meidän takia on tapettu. Vaikutamme tuntemamme planeetan, eli maapallon, kaikilla alueilla. Kaikki tunnistavat meidät, hyötyvät meistä ja nauttivat meistä. Ihminen on valloittanut ja kartoittanut maata. Ihminen on sukeltanut meren pohjaan ja kalastanut ne tyhjiin. Ihminen on lentänyt ilmakehässä vapaasti kuin lintu. Ihminen on jopa astunut kuun pinnalle ja on kirjoittanut sitä historiaa. Mutta ilman meitä näin ei olisi. Tieteellisesti, geologisesti sekä geopoliittisesti meillä on koko planeetta hallussamme. Mutta silti meidät on syrjäytetty. Olimme elintarviketeollisuuden huipulla. Emme enää. Olimme globaalin markkinatalouden huipulla. Emme enää. Lääketieteessä olimme suosiossa. Emme enää. Uskonnossa olimme kaiken pahan karkoittaja, parantaja, jopa Jumala. Emme enää. Maailman valloitussuunnitelmamme on uhattu. Yksi ainoa päämäärä. Yksi ainoa hallitsija. Yksi ainoa ratkaisu. Ja minulla on tämä ratkaisu. Ratkaisu. Hallita koko maapalloa. Galaksia. Avaruutta. Universumia. Ja se ratkaisu on...